laittaa muuriin ja Ahvonen laukaisee, sinne menee! Kauden ensimmäinen vapaapotkumaali on valmis. Ja Abubakir Mattila loistavasti vastaa Varis, tilanteessa on pilkku. Ensimmäinen Peterin tekijä. Marihan Renat ja vastaaja, oi. Max Henriksson tekee sitten ehkä tämän illan upeimman. Kevät on parhaimmillaan ja koulujen kesälomakin kolkuttelee jo oven takana. Lämpötila on noussut niin kuin varmasti kuvasta näkyy ja nousee tietysti vielä entisestään tulevien viikkojen aikana. Mikä olisikaan paras tapa viettää lämpimiä kesäiltoja kuin kotimaisen jalkapallon parissa? Miesten 3. 5. ottelukierros potkaistaan tänään käyntiin myös tältä Säterinniityn urheilukentältä, jossa kotijoukkue FC Espoo saa vierailta Laaksolahdesta seksikkäiden pöksyjen muodossa. Joukkueet ovat tällä hetkellä sarjataulukossa peräkkäisillä sijoilla, kun pöksyjen värikkään alkukauden johdosta heillä on pisteitä kasassa 6 kappaletta. Kotijoukkue FC Espoo taas viime viikonlopun voiton myötä on kerännyt pistepussiinsa pisteitä 4 nappulan verran. Lähtökohtaisesti pöksyt ovat varmasti ennakkosuosikkeja tähänkin otteluun, mutta edelliset 2 kamppailua nimenomaan espoolaisjoukkueita vastaan ovat osoittaneet sen, että tasaisessa sarjassa joka ikisellä pisteellä, joka ikisellä ottelulla on hyvin iso merkitys, eikä ilmaisia pisteitä ole missään nimessä jaossa. Niin kuin varmasti monia tietää, niin pöksyt kartoittivat omaa pistesaldoa viime viikonlopun ottelussa FC Finkurdia vastaan. Myllypurossa käydyssä ottelussa pöksyt voittivat rehellisesti 7-0 lukemin. Tuossa ottelussa tehomiehinä hääräsivät Valtteri Kuusisto, Eelis Mattila sekä Sanjar Abubakir. 2 edellisistä ovat myös tänään kokoonpanossa, niin kuin myöskin Alexander Moen, joka erikoistui jälleen kerran syöttöpisteiden muodossa alustain 3 osumaa Finkurdia vastaan. Pystyvätkö nämä miehet tänään tehoilemaan? Se jääköön tietysti nähtäväksi. Kotijoukkue FC Espoo sai kuin saikin myös voittotilinsa auki edellisessä ottelussa Espoon Tikkaa vastaan. 1-0 päättyneessä ottelussa ainoa maalin teki Luka Pascale, joka jatkoi orastavaa maaliputkia jo toisen ottelun peräkkäin. Osuuko hyökkää tänään myös pöksyjä vastaan? Siinä myöskin mielenkiintoinen asetelma tähän otteluun. Isot pisteet on siis jälleen jaossa miesten 3. 5. kierroksella. Taistelupareja kentältä varmasti löytyy ja tehomiehiä etenkin pöksyjen puolella on alkanut myöskin esiintymään viimeisten otteluiden myötä. Mitä käy pelissä? Se jääköön nähtäväksi. Into piukeana ja loistavan kelin saattelemana lähdetään nyt seuraamaan, mitä ottelussa oikein käy. Tänään kotipaidassa tuollaisessa laivaston sinisessä ja seksypöksyt siis tuossa kirkkaan oransssissa vieraspaidassa. Näin on ottelu käynnissä. Sanjar Abubakir lähtee heti paineistamaan Juuso Lehmuskalliota ja FC Espoon muuta puolustusta. No kyllähän siellä oli kuitenkin on ollut hyvinkin tärkeä pelaaja tällä kaudella. Nyt loistavasta paikkaa luvassa vapaa potku ja Niklas Ahvonen on varmasti valmiina myöskin tätä vapaa potkua lähettämään nyt kun Valtteri Kuusistokaan ei ole kentällä tätä iloa pilaamassa. Alexander Moen on se pelaaja, joka tuo vapaapotku hankkii ja hän on ollut kyllä, vaikkei maaleja ole tällä kaudella hirveästi syntynyt, kupissa taisi 1 tai 2 tulla, niin on ollut hyvinkin tärkeä pelaaja siitä tuossa pöksyjen hyökkäyksessä. Laittaa muuriin ja Ahvonen laukaisee, sinne menee! Kauden ensimmäinen vapaapotkumaali on valmis ja sen tekee totta kai kukapa muukaan kuin Niklas Ahvonen ja ottelun 4. peliminuutti tuo myöskin tähän otteluun avausmaalin. Ahvosen laukaus on kova. Se ei tule aivan kulmaa ja tuossa olisi ehkä mahdollisesti ollut Tatu Variksella myöskin paikka torjua tuo, mutta ei torju. Niklas Ahvonen siirtää pöksyt heti ottelun alussa johto. Kiirin paikkansa hieman kyllä näytti tänne, että olisi voinut paitsio olla, mutta siitä ei paitsiota kuitenkaan missään kohtaa vihelletty. Linjatomari oli hyvin lähellä siinä tilanteessa, joten uskon. Abubakir vauhtii, tilanteessa paitsio, mutta Autopakka ottaakin tuon pallon, eikä Abubakir G-boksin sisällä pudotus kohti Ahvosta, mutta loppupeleissä siinä on Jeboa vielä välissä. Pöksylle toinen kulmapotku, Eelis Mattila sen lähettää nimenomaan sinne taka-alueelle ja tällä kertaa Ahvosen kun Nuutisen päähän myöskin osuu. Vasemman jalan nosto kohti Pascalea on hyvä. Pascale ottaa pallon haltuun, Kulo puolustaa loppuun asti. Peliväline jää vielä pomppimaan, Terävä on maalissa.
edessä. Nyt maassa pitelee Rannetta ja Kulp Nuutinen molemmat kyselevät tilanteen jälkeen kovapohjalta, että tuosta olisi voinut rikkeen viheltää. Vaskalle ampuu pallon siitä sivuverkkoihin. Tällä hetkellä Terävä pitää siellä Rannettaa. Toisena maalivahtina pöksyjen penkillä tänään Karl Vaarikkaan. Niklas Aavosen, joka lähtee kokeilemaan ja onpa upea laukaus jälleen kerran Niklas Aavoselta. Varikselta kuitenkin erinomainen torjunta. Vasemmalla jalalla antaa tämän kulman, se tulee tie vitosen alueen rajalle ja nyt kovaa massaa ampuu Jeboa. Ei tule maalia tästä ja sinne jää myöskin Kujala hieman pallon tai maahan jalkoja pitelemään. Abubakir Mattila loistavasti vastaan Varis, tilanteessa on pilkku. Hieman jäi sanat sekaisin tuossa edellisessä tilanteessa, se lähtee pitkältä ja jos hidastus saadaan niin voitaisiin ottaa ihan tuolta alusta asti. Abubakir, loistava on tuo syöttö Mattilalle ja no, siitä voi olla montaa mieltä, onko tilanteessa. Varis tulee kyllä mielestäni aika erikoisesti jalat eellä tuohon tilanteeseen. Abubakir on ottanut pallon jo omiin käsiinsä. Erikoistilanne, maali kyllä tulee! Sancar Abubakir osuu jälleen kerran ja Pöksyt johtaa tätä ottelua 2-0. Hyvä viimeistely, missä kyllä oli myöskin Varis mukana, mutta Abubakirin vedossa on sen verran paljon voimaa, ettei pysty maalivahti tuota torjumaan. Tuosta se vielä kerran nähtiin. Tosiaan Henriksson, Jallo, Saltikov, Mattila boksi sisällä ollaan jo, Mattila laukaisee ja sinne menee. 3-0, 40. peliminuutti ja Eelis Mattila jatkaa myöskin kovaa maalivirettään tänään. Edellisessä ottelussa niitä maaleja syntyi 2 ja tänään niitä syntyy tässä kohtaa ensimmäinen. Se lähtee hyvästä Henrikssonin katkosta, jonka kautta pallo pelataan keskustaan ja loppupelissä taisi olla Timur Saltikov, joka pallon syöttää. Tuossa Jallo jatkaa Saltikoville ja Saltikov ykkösellä Mattilalle ja Mattila hyvin varma vasemman jalan viimeistely. Ohi. Gardner. Pystyy menee Abubakir, syöttö on hyvä. Varis tulee vihollilta vastaan ja vielä vähän pomputtelee. Jos Abubakir olisi nähnyt tuon, niin hän olisi varmasti yrittänyt varastaa vielä pallon. No, hän lähettää hänen taka-alueelle, Jaakkola väliin, Arabasani pääsee kokeilemaan. Saltikovilta hyvä pudotus, Oskari Gardner. Keskitys Saltikovilta ja Sancar Abubakir. Illan toinen ja on kyllä erinomainen, tyylipuhdas, upea pusku ohi Variksen ja tuohon ei ole kyllä maalivahti Variksella sitten hirveästi sananvalta. Gardner syöttää Saltikoville, jonka keskitys tulee suoraan siihen vitosen alueen eteen ja siitä maalintekijä Jumalan armosta. Sancarikselta vaikea syöttö, Mattila väliin, Mattila ylärimaan kolahtaa ja siinä oli sitten enemmän kuin lähellä Mattilan illan toinen. Abubakir ei rikettä tilanteessa. Okei, lähesi. Ja Pöksyt valmiina vaihtamaan jälleen kerran. Marteliin. Pääsee kuin pääseekin Jaakkolasta ohitse, saa syötön ja nyt on loistava paikka, ei ole paitsiota. Ja yli. Ei tee tästä Martti Liske sitten sitä kavennusmaalia vai... Mattila oli se yksi ylärima tällä jaksolla ja loistava sukan syöttö keskelle ja Jaakkola 5-0, 77. peliminuutti ja Jaakkolakin avaa maalihanat tähän kauteen myöskin sarjan osalta. Ermir Sukalta hyvä sisääntulo, hän syöttää tämän maalin ja tuota Sukan syöttö edelsi myös erinomainen puolenvaihto Eelis Mattilalta. Jaakkola
ei ole mikään varmin viimeistely, ottaa siinä pompun jos toisenkin. Mutta se menee pöksyiltä, mikä jouduttiin tekemään tällä, kun tietysti vielä enemmän tullut, kun Marttelilla oli loistava paikka. Nuutinen puolustaa hänet ja puolustaa loppuun asti hienosti. Marttelin pyytää kovapohjalta tilanteessa kulmapotkua, mutta tuomaristo on eri mieltä tilanteesta ja Jallo nyt rappaa Liske. Ensimmäinen pöksymaalin tekijä, hän avasi maalin Renatia vastaan ja oi. Vaihto. Max Henriksson tekee sitten ehkä tämän illan upeimman osuman. Vasemmalla jalalla hän tekee pienen leikkauksen siinä boksin rajalla keskelle. Saa jalan auki ja laukaisee sitten yläriman kautta aivan mielettömän vedon takanurkka ja tästä kulmasta se nähdään kyllä loistavasti. Henriksson sinne. On upea maali. On todella hyökkäyspaikka myöskin FC Espoo, sinne Pascale, niin myöskin Martteliin. Lähteekö syöttöä Pascalen jalasta koskaan? Ei ainakaan vielä. Hän ajautuu keskustaan ja Aksel Terävältä hieno torjunta. Ja hänkin ottaa niitä kuuluisia highlight-torjuntoja vielä tähänkin otteluun, vaikka oma joukkue johtaa 6-0, niin Aksel Terävältä nähdään edelleen loistavia. Hieman on nyt lopussa ehkä repeillyt. Tuo Pascale osui nyt tämä Aksel Terävä avaus ja voidaan kysyä ehkä sitten myöskin hyökkääjän suunnasta, että miksi työntää päänsä tuohon eteen ja kyllä varmasti myöskin koskee tämän tilanteen jälkeen ja helisee ehkä vielä huomennakin. Sen verran kovaa Terävä kuitenkin pommitti kohti Pascalen päätä. Tuolta sieltä saadaan kentälle pikkuhiljaa. Ja näin. Joonas Kovapohja näkee tässä kohtaa hyvän mahdollisuuden pistää tämän pelin poikki. Pöksyt voittavat Säterin Niityn perjantai-illassa. Mennään vaan hei jätket. Huudetaan hei. Huudetaan. Basketballietä! Joo, basketballietä! Come on, Pöksy! Hyvä jätket, hei, hyvä Pöksy!